asia ja siihen, että me valmistautuminen, niin pelaajien asenne sitä kohtaa, että tehdään näitä paloja, että me voitaisiin luoda se meidän päivä joskus. Ja siihen on tosi tyytyväinen, että asenne hyvä siellä pohjalla. Ja sitten vähän tämmöinen tyytyväisyys myös siitä, että kun kysyin pelaajilta, että kuinka moni koki, että oli oma hyvä päivä, niin ihan kaikkien kädet ei noussut ylös. Eli sieltä nähdään, että voisi vielä löytää lisää voimavaroja meidän joukkueessa. Mikäs valmistautuminen meni tuossa ihan nappi? Aiheuttaako se pienen semmoisen paineen siitä, että saadaanko tämmöistä latausta esimerkiksi tuohon Saksa-peliin? Näen enemmänkin niin, että tässä turnauksessa on kysymys siitä, että kaivaa niitä, mitä sulla on jo. Ja suurin potentiaali on se joukkuetasolla, että jutut linkittyy yhteen. Ja ei me olla lähelläkään varmasti niin omia ylärajoja yksilönä eikä sitten joukkueena. Mutta niin paljon täytyy tehdä työtä ja olla järkevää, että saadaan luotua tämmöisiä tilanteita. Ja ei nämä tunnetilat tule niin mistään napista painamalla, että siinä pitää paljon tehdä hommia. Ja ikinä ei voi olla ihan varmoin. Jamo, mikäs merkitys?